want to kind of bring it home into your lives and what the meaning is in terms of your lives. Bring the message of the movie. Joten tahdomme tuoda elokuvan viestin teidän elämään, mikä se on teidän elämässä. Seems like with this world there could be a general sense of discontent, like wanting more out of life. Tuntuu, että tässä elämässä usein tahdomme elää enemmän kuin elämää. Going through the motions of the day and sometimes feeling bored or monotonous or this little niggling thing inside you that says there must be more. Päivittäin voimme tuntea tylsyyttä. Ajattelen tuntien, että pitää olla jotain, mikä on enemmän, mitä minulla on. Yeah. And in this movie, of course, he was successful. He had a career as a broadcaster, then as a congressman, and a family man. And you can play it out in this world. Tässä elokuvassa hän oli menestyksekäs, hän oli perhe. Hän oli poliitikko, ja sen voi näyttää tässä maailmassa. But somewhere deep inside, you know that's not all this is. Mutta jossain sydämen sisällä tietää, että tämä ei ole kaikki, mikä on. Even when you seem to be able to function in the world in various ways, whatever job or roles that you've learned. Vaikka kaikki tuntuu toimivan maailmassa. Missä vaan roolissa olen tottunut elämään. There's just so much more. On niin paljon enemmän. And it's all of these layers of concepts that produce this experience that we call the world. Ja nämä kaikki tasot tuovat meille sen kokemuksen maailmasta. When we watch a movie like this, you can see it's a motion picture. Kun katsoo tällaisen elokuvan, se on liikkuvaa kuvaa. Like a movie picture. Liikkuvaa kuvaa. And everything we experience in this world is really a motion picture of our beliefs. Kaikki, mitä me koemme tässä maailmassa, on oikeasti liikkuva kuva siitä, mitä uskomme. And all that's left is this judge inside of that likes certain things and says this is a good day and this is a bad day. Se, mikä on jäljellä, on tämä tuomari sisällämme, joka sanoo, mikä on hyvä päivä, mikä on huono päivä. Not seeing that everything that we experience is all the result of our beliefs. Se ei näe, että kaikki se, mitä koemme, on summa uskomuksesta. So, sometimes you need something striking, like Evan had something very striking. You need something very striking to kind of alert you that there's more than your daily life. Joskus tarvitsemme vahvan herätyksen siitä, että on jotain muutakin kuin vain arkinen päiväsi. Jesus was teaching us our kingdom. The kingdom is not of this world. Jeesus opetti meille, että valtakunta ei ole tästä maailmasta. He wasn't actually teaching you to become a better person. Hän ei opettanut teitä olemaan parempi ihminen. There's much debate in this world of what that even means. On paljon riideltävää siitä tässä maailmassa, että mitä tämä oikeasti tarkoittaa. Because it's possible to seem to have success in this world in material possessions and yet have a very cold heart or a very jealous heart. Koska voi olla mahdollista olla hyvin menestyksekäs, omistaa paljon ja silti omata kylmän tai kateellisen sydämen. So it's the willingness to take the steps of listening and following even when you can't see where this is heading in form. Joten se on tahto kuunnella, seurata, vaikka ei tiedä, mihin muotoon tämä. And that's been the experience in our lives. Ja se on ollut meidän kokemuksemme meidän elämässä. To keep the faith over and over and over. Pitää uskoa kerta toisensa jälkeen. As you watch the scenes of the world. Kun katsomme maailmanlaisia. Perhaps you had the death of a loved one. Ehkä lähimmäinen sinun voi kuolla.
you had such sadness and grief that come up into your awareness. En ollut valtavaa surua ja menetystä tunnetta, joka nousee pinnalle tietoisuudessa. Perhaps it's being diagnosed with an illness. Tai joku on voinut tulla diagnosoiduksi vakavasta sairaudesta. Or a terminal illness. Tai kuolemanjohtavasta sairaudesta. It shakes you up. Se saa meidät rapisemaan. Say, what's it all about? Kysymään, mistä tässä on kaikesta kyse. What is the purpose of all of this? Mikä on tämän kaiken tarkoitus? Or any type of tragedy. Kaikenlaista tragediaa varten. That shakes you up a bit. That makes you question. Joka saa teidät kyseenalaistamaan. Herättää sinut. Yeah. That shakes you out of just this going day by day and kind of playing along with the world. Herättää sinut arjesta ja siitä monotonisesta, jokapäiväisestä. So that's really what we would like to spend the remainder of this time talking to you about. Tästä aiheesta tahtoisimme puhua jäljellä olevalla ajalla teidän kanssanne. And hearing from you. Ja kuulla teiltä. What is it in your heart that's trying to speak, that's trying to call out? Mikä on teidän sydämellä, joka tahtoo puhua, joka tahtoo kutsua, kertoa? That's calling out for help. Joka pyytää apua. Because it's important to pay attention. On tärkeää kiinnittää huomioon tähän. What David was just saying about the feeling of not content, not being content, no matter. Sitten David puhui siitä, että ei tunne, että on täys. Is the feeling of missing something missing? Is the missing part is God? Se puuttuva osa on Jumala. So what we were really here to say is, you don't search no more. Se mitä täällä tahdon sanoa on, että ei tarvitse etsiä enää. And you can find, you can be a finder now. Voitte olla löytäjä nyt. And what you can find right now is the purpose. Ja se mitä voitte löytää nyt on tarkoitus. And that let it form to be whatever they are, be guided. Ja antaa nuoren olla mitä ikinä se on, mikä on johdattu. So when I heard the voice that I mentioned earlier, kun minä kuulin sen äänen, jonka mainitsin aikaisemmin, the voice was actually saying wait. Se ääni oikeastaan sanoi minulle odota. Because I was too preoccupied in my mind with searching. Koska olin niin kiireellinen ja vietin kaiken aikani etsimiseen. I want to search for the answers myself. Tahdon löytää vastaukset itse. Making plans myself. Tehdä suunnitelmat itse. Finding out what is missing myself. Löytää, mikä puuttuu minulta. And the Spirit is saying, I will give you what it takes. Henki sanoo, että annan sinulle se, minkä tarvitset. And it's time for you to accept and say yes. Ja siitä on nyt aikasi ottaa tämän vastaan ja sanoa kyllä. And when I stopped, ja kun pysähtyin, the course came to my life. Kurssi tuli elämääni. David came to my life. David tuli elämääni. It was really for my mind to be able to see, what I was waiting is to be able to see an example. Se mikä se oli, että mieleni piti vain nähdä, että mikä on tämä esimerkki. That is possible to find. On mahdollista löytää. But we have to put the purpose up front. Mutta meidän pitää laittaa syy edelle. So we just want to be here as an example. Joten tahdomme vain olla täällä esimerkkinä. That we, when we let go of what it looks like. Että kun päästimme irti siitä, miltä näyttää. What it looks like. We find joy and happiness. When we let go of the form, we find joy and happiness. Kun päästämme muodon, löydämme ilon. So please, if you have any questions or comments or topics you want to discuss now, let us know. Joten jos teillä on mitään aiheita tai kysymyksiä, voitte puhua nyt. That's exactly what happened in my life. It was after 10 years of university, it was stopped. It was like the Spirit was saying, stop with the education, stop. Juuri tämä tapahtui minun elämässäni 10 opiskeluvuoden jälkeen. Pyhä Henki sanoi, pysähdy. Stop with the career. Pysähdy ammatissasi.
Stop with the achieving. Pysähdy siinä menestyksessä tai yrittämisessä. Yeah. Stop with the striving. Pysähdy pyrkimyksessä. Yeah. It was like the Spirit was saying, you're going to need this full attention. I need your full attention for what is coming. Henki sanoi, tarvitsen täydellisen läsnäolosi sille, mikä on tuleva. And I was like, what is coming? Tell me, what is so important? Ja ajattelin, mikä on tulossa, mikä on niin tärkeää. So I was asking for the form. Koska pyysin muotoa. Asking for like a prophecy or show me. I have to see what it looks like first before. Tarvitsen nähdä, mitä se näyttää ensin, kun pysähdyn. And God was like, stop with this prophecy stuff. Ja Jumala sanoi, pysähdy tuon profetian kanssa. Come to attention. Ole läsnä. You need your full energy in order to stop judging. Sinä tarvitset kaikki energiasi, jotta voit lopettaa tuomitsemisen. In order to stop planning. Jotta voit lopettaa suunnittelun. In order to trust. Jotta luottaisit. You have to be at attention. You have to give your full attention. Ja keskittyä täysin hengelle. And it's a crucial point. Tämä on tosi tärkeä kohta. Because without that stopping, then things just seem to go on in the human experience. Koska ilman tätä pysähdystä tuntuu, että kaikki vain tapahtuu niin kuin se tapahtuu ihmisen kokemuksessa. You have some preferences, some likes and dislikes. On joitakin asioita, joista pidämme, emme pidä. You may have some interests and hobbies. On mielenkiintoa tiettyyn harrastuksiin. You're just biding time on planet Earth. Vietät vain aikaa planeetalla. The body will grow old. Keho tulee vanhaksi. The body will die. Keho kuolee. Just playing it out. Esität vain. There has to be more than biding time on planet Earth. Pitää olla enemmän kuin käyttää aikaa planeetalla. There has to be much greater purpose. Pitää olla enemmän tarkoitusta. Why are we here? Miksi olemme täällä? And so, it happens to people in different ways. Joten se tapahtuu ihmisille eri tavoilla. But somehow the Spirit has to get your attention. Mutta jotenkin hengen täytyy saada sinun huomioksi. It's like a wake-up call. Kuin herätys. Wake up, you're dreaming, you're sleeping and dreaming. Herra, olet unessa, nukut ja olet unessa. This is not your real life. Tämä ei ole oikea elämäsi. This is not what it's all about. Tämä ei ole se, mistä on oikeasti kysymys. Waiting for the end of another day, and then another day starts in. Odottaen päivän loppua ja seuraavan päivän alkua. So, Francis, I would like to ask you, of the day when you met David and something happened in you, could you tell us more about that? Yeah, I could. The first time when I met David, I came to a gathering like this. Ensi kerralla, kun tapasin Davidin, tuli tällaiseen kokoontumiseen. And David said that he hadn't had a bad day in the last 20 years. And David sanoi, että hänellä ei ole huonoa päivää ollut 20 vuoteen. And I thought I've never heard anybody on planet Earth say that. Ajattelin, että kukaan maailmassa ei ole koskaan kuullut kenenkään sanovan näin. And I want to have what he had. Ja minä tahdon saada saman mitä hän. But apart from that, there was an instant connection. Mutta sen lisäksi meillä oli suora yhteys heti. So I went to a longer retreat that he did, a week-long retreat. Joten menin pidemmälle retriitille, viikon pituiselle retriitille. And I prepared a long list of questions. Ja valmistin pitkän listan kysymyksiä. I thought I would ask every single question I had over the years. Ja ajattelin, että kysyisin kaikki nämä kysymykset vuosien varrella. And I requested one-on-one with him. Ja pyysin, että voisin tavata hänet kahden kesken. I sat in front of him, and all I could do was cry my eyes out. Istuin hänen edessään, enkä pystynyt mitään muuta kuin itkemään. I couldn't say a word. En pystynyt sanoa sanaakaan. So that was my one-on-one. Joten tämä oli tämän kohtaaminen. And that whole week was an actual experience of me starting to practice no private thoughts. Ja tämä viikko oli oikeastaan se kokemus, että aloin harjoittamaan ei yksityisiä
salattuja ajatuksia. I didn't even realize how much I was hiding and protecting in my mind. En tajunnut ollenkaan, miten paljon piilottelin minun sydämessäni ja minun mielessäni. So we had a lot of exercises and experiences in the retreat. Me teimme paljon harjoituksia ja kokemuksia retriitillä. All that experience in the retreat and also this just took the step to go to the retreat. Kokemus retriitillä ja vain ottamalla sen askeleen menemällä sinne retriitille. Made me realize what the course was promising was real. Sain minut tajuamaan, että se mitä kurssi lupasi oli todellista. It was a huge heart opening experience. Se oli suuri sydäntä avaava kokemus. Reminds me of that parable in the Bible where a man finds a treasure in a field and is told, sell all that you have, you know, so that you can possess this, or you can have this from the field. Se muistuttaa tarinaa Raamatusta, jossa mies löytää aarrearkun pellolta ja hänellä sanotaan, että anna kaiken, mitä sinulla on. There's just so many pursuits and so many distractions in this world. On niin paljon pyrkimyksiä ja niin paljon häiritseviä tekijöitä tässä maailmassa. And something like happiness and peace of mind seems so elusive. It doesn't, when you become addicted to the world, you don't even think it's possible anymore. Joten asiat, kuten onnellisuus ja ilo, tuntuvat niin hyvin kaukaisilta kaikkien näiden muiden pinnallisten asioiden joukossa. Yeah. It becomes like an elusive or unrealistic goal. Siitä tulee niin kuin unelmoitu tavoite. Something that people say, don't even ask that question, are you happy? Asia, johon monet sanovat, vaikka älä kysy edes tuota kysymystä. Yeah, people say, don't even ask that because they don't even believe that that's even possible. Ihmiset eivät usko, että on mahdollista olla onnellinen. It's so far beyond the human condition. Se on niin pitkällä ihmisen kokemuksesta. A planet with plagues and diseases, world wars. Kun on paljon sairauksia, maailmansotia. Yeah. It's always the next. If it's not the bubonic plague, it's now Ebola. It's always something else. Jollei se ole joku ruutto, joka voi olla Ebola tai jotain muuta. And this idea that you could have a happy life without having a bad day, you know, the ego doesn't even offer that as a possibility. Ja se, että voisi olla onnellinen elämä ilman huonoa päivää, ego ei anna edes tätä mahdollisuutta. You would have to be in a very different state of mind to live a happy life, consistently happy life. Pitää olla ihan eri mielentilassa, jotta voi elää pysyvää onnellista elämää. So these movies that we see, you might say they've been given to us as a pathway of parables. Joten nämä elokuvat, jotka meille on annettu, niitä voi kutsua tietynlaiseksi poluksi, vertauksiksi. To show us there is another way. Näyttääkseen, että on toinen tie. To be taught through the symbols. Jotta voi oppia merkkien symbolin kautta. And music and art and many things. Taiteen, musiikin ja monen asian myötä ja mukana. It's very precious. Hyvin kallisarvoista. No niin, kysymyksiä. Kiitos. Mulle tuli mieleen. I thought so when we talked about having to stop. There's a beautiful part in David's book where the first step is the last step. Yeah, could we
Ryoga knows something from there, from that to do with that, the first step being the last step. Yeah, I think we have been taught by the ego that the means comes before the end. Ego on opettanut meille, että työkalut tulevat ennen polkua. That with every human pursuit you have to make a preparation and have determination for it to come in the future. Jokainen polku parannusta kohden. Every human pursuit or goal. Kaikki päämäärät elämässä. You have to make a preparation and pitää valmistella. Be very steady and work hard. Tehdä paljon töitä. Achieve it in the future. Pitää ansaita ja mennä sitä kohti tulevaisuutta kohti. But when you open into the miracle, you have a glimpse that the beginning is the end. Mutta kun avaa tämän ihmeelle, saa pienen näyn siitä, että alku on loppu. It's this presence, this I am presence is right with us. Se on tämä minä olen läsnäolo siinä, missä me olemme sillä hetkellä. But we can't even begin to open to that presence without stopping. Mutta emme voi edes alkaa avautua tälle läsnäololle ilman, että pysähdymme. And giving our attention to it. Ja antamalla huomiomme tätä varten. And desiring it above all else. Tahtomalla tätä kaiken muun yli. So it seems very rare to even talk about these things because it's so covered over by everything else in the world. Joten tuntuu hyvin harvinaiselta edes puhua näistä asioista, koska tuntuu, että kaikki muu maailmassa peittää tämän aiheen. In the movie, you know, it's the first scene that Jason showed is when he got signs, some signs about the scripture. What was it? 6:14. Genesis 6:14. Tässä elokuvan ensimmäisessä pätkässä Jason sai näitä merkkejä Raamatun luvusta 6:14. But he wasn't upset until all this wood, gopher wood, was delivered to his yard. Mutta hän ei ollut vihainen vasta kun hän huomasi, että tämä puu oli hänen pihallaan. He screamed. Yeah, he actually screamed. It will leave a brown patch. Hän huusi, että se tilaa nurmikko, niin will ruin my yard. but that was like a shock. Se oli shokki. Something not a part of the day that he had planned already. Jotain, joka ei kuulunut päivän suunnitelmiin. And the spirit will get your attention with these contrasts. Ja henki kerää huomiosi näillä tapahtumilla. I think a lot of us have gone through that where something happens that we have no plan for, we have no expectation. Varmasti monille meille on tapahtunut tämä, että tapahtuu asioita, joita me emme ole suunnitelleet. And it's just the beginning. Se on vain alku. Like it was for Adam. Kuten se oli Emanille. Yeah, I was fired twice in a row just before Thomas came and showed me this movie. Minut erotettiin kaksi kertaa työstä peräkkäin ennen kuin Thomas näytti tämän elokuvan hänelle. Congratulations. It was a jolt. It was a jolt. That's what you're relating to. Stop working. Right. No, stop again. Stop again. No, I meant stop. Yeah. That's how it starts. Something
something jolts you. Niin se alkaa, joku saa sen liikahtamaan. Yes. Miten sinun oma elämäsi kokemuksesi viimeisen vuoden aikaa on muuttunut? Miten oma tietoisuutesi on laajentunut ja miten se edes kuorkitaan kokemuksessa? How has your presence changed within the last year? How has that had an effect within your daily life? The last year, yeah? Yeah, during this 2014. In the last year, yes. It hasn't changed at all. Ei ole muuttunut yhtään. It hasn't changed for many years. Ei ole muuttunut moneen vuoteen. I retired when the body was 34. Lopetin työni, kun olin kehossani 34-vuotias. I gave the body and the mind and everything over to Jesus. Annoin kehon ja mielen kaiken Jeesukselle. Jesus had told me that this would happen. Jeesus oli kertonut minulle, että näin tulee tapahtumaan. He said, you won't have a career. Hän sanoi, että sinulla ei tule olemaan ammattia. And at that point it was 1991. Se oli silloin 1991. I was hearing Jesus' voice every day on a regular basis. Kuulin Jeesuksen äänen joka päivä. Talking to me, instructing me. Hän puhui minulle, ohjasi minua. Very friendly, very conversational tone. Hyvin ystävällisesti. Made my life so easy. Teki minun elämästäni tosi helppoa. Never had a difficult decision to make. Ei ollut yhtään vaikeaa päätöstä tehtävänä. For myself. Itselleni. I was told. Kerrottiin. Where to go, who to meet, what to say, ketä tavata, what to do. Mitä. Yeah, very, very practical. Tosi käytännöllistä. And in that year, Jesus said, now you are mine. Sinä vuonna Jeesus sanoi, nyt olet minun. You have no life of your own. Sinulla ei ole omaa elämää. No future ambitions. Ei tulevaisuuden suunnitelmia. No future goals. Ei tulevaisuudessa saavutettavia maaleja. That was the end of my human will. Se oli minun ihmisen tahdon loppu. And with it came a very deep peace. Sen mukana sain hyvin syvän rauhan. That seemed to grow stronger in those early years. Joka tuntui vahvistavan aikaisemmissa vuosissa. Just get deeper and deeper. Menemään syvemmälle ja syvemmälle. Like I was watching a movie. Kuin olisin katsonut elokuvaa. Like the world was a fairy tale. Kuin maailma olisi satu. I wasn't striving to make anything different. En tahtonut muuttaa mitään. Didn't have any motive to convince anybody of anything. Minulla ei ollut mitään motivia todistaa mitään kenellekään. Just was in deep acceptance. Olin vain syvässä hyväksymisessä. And then the gifts of the Spirit, the fruits of the Spirit started coming very strong. Ja sitten Pyhän Hengen lahjat, hedelmä alkoi tulla minun luokseni hyvin vahvana. Yeah, in many, many different ways. Monina erilaisina tapoina. Using music, using movies. Elokuvina. Letting all the symbols be used as a teaching devices. Antaen kaikkien merkkien toimia opettajina minulle. And I still marvel at how the symbols get used. Ja ihmettelen vieläkin ja ihastelen, miten symboleja ja merkkejä käytetään. I never take anything for granted. That just accept that. Hyväksyn nämä asiat. Yeah. It always seems amazing and marvelous. Tuntuu aina ihmeelliseltä ja upealta. Few of us were looking at this room when we came in and said, look at this room, it's such an amazing room for teaching and for showing movies. We're marveling at the room. Katsoin tätä ihastelin tätä huonetta, kun tulimme tänne, että miten hieno ja hyvä paikka täällä on opettaa katsoa elokuvia. Ihmettelin. Just driving along in Harry's van and then we come in, oh,
Look at this. It's amazing. But just to be used for the Spirit's purposes. Ja kuitenkin vain, että voisin olla Pyhän Hengen palveluksessa. So the state of mind becomes very consistent when you give only one purpose to the world. Joten mielentilasta tulee hyvin selkeä, kun antaa vain yhden merkityksen maailmalle. And people will tell me that they go back the years and they listen to old tapes of my teachings 20 years ago. Ja ihmiset kertovat, kun he kuuntelevat vanhoja äänityksiä, niin opetuksista 20 vuotta sitten. He said, you're still teaching the same thing. He sanoivat, että opetat vieläkin samaa asiaa. Nothing's changed. Mikään ei ole muuttunut. You haven't even improved. Et ole edes tullut paremmaksi. It's the same thing 20 years ago. Sama asia 20 vuotta sitten. And I do listen to those old tapes. I like. Ja kuuntelen joskus. Yeah, it's the same stuff. Se on ihan sama juttu. Spirit doesn't say, oh, we're going to change everything now and try something new. No, it's the same thing. Muutamme nyt kaiken ja teemme eri lailla. Ei, se on ihan samanlaista koko ajan. I guess maybe that's why I didn't have a bad day for 20 years. Ehkä sen takia minulla ei ole ollut huono päivä 20 vuoteen. Because nothing changes. Koska mikään ei muutu. It's always the same. Aina sama. Yeah. But in a good way. Hyvä tavalla. People say, heaven sounds very boring. Ihmiset sanovat, että taivas kuulostaa todella tylsältä. With no variety, no spice. Ei minkäänlaista muutosta, ei mausteita. But joy is not boring. Tai ilo ei ole tylsä. It's just never boring. Ei ikinä tylsä. We were laughing at this movie, laughing in heaven. This little dance is like... Naamme elokuva Evan ja näitä tansseja. Evan is so cute. Evan on niin söpö. And sometimes it's better to learn from the movies. You know, because it seems funnier when you're laughing at someone else. Joskus on hauskaa vain katsoa elokuvaa ja oppia sen kautta, koska se on hauskempaa katsoa jotakin muuta. But we're learning to laugh at ourselves. Mutta opettelemme nauramaan itsemme. Yeah, we're doing pretty good with that. He raises an eyebrow. Just a sign. Eli sanoi, että kuuluu tämmöistä ihmeellisestä asiasta, että tiedot suhteessa hänelle puhumaan. Niin, eli sitten sitä sitten jotain, niin kuin, kuulosti siltä, että jotain oli jo tapahtunut ennen sitä, että eli sitten jotain päätöksiä, tai miten oltiin yhtäkkiä siinä vaiheessa? David talked about hearing the voice of Jesus. Before that, or was there something that happened before that needed to happen for Jesus to start to speak to you? Well, I read the course for 8 hours a day for 2.5 years before that. Luin kurssia 8 tuntia päivässä 2.5 vuotta joka päivä ennen sitä. And so then I memorized the course. Joten opettelin kurssin ulkoa. I would show up at Course in Miracles groups and people would ask a question. Ilmestyin oikeinen oppikurssi kokoontumisiin ja ihmiset kysyivät kysymyksen. And I would say, Jesus says, and then I would start speaking the words of the course verbatim. Ja sitten se Jeesus sanoi, ja sitten aloin puhumaan kurssikirjasta olevan tekstiä. Not just a few words, but sometimes a paragraph or two paragraphs. Ei vain pari sanaa, vaan joskus luku tai kokonainen kappale tai kaksi kappaletta. Kiitos. As an answer to the question. Vastaukseksi kysymykseen. And then I would give the page number. Sitten mä annan sivunumeron. And people would just... Ihmiset sanoo, että nobody memorized hän vitsaisi, ei kukaan pysty sitä, tai ei kukaan tahto sitä ulkoa lukea. Mutta minä luin. And then the voice came directly to me instead of off of the words on the pages. Sitten ääni alkoi puhua suoraan minulle, eikä sivujen kautta.
I think a lot of people have that experience with the course. Monilla ihmisillä uskon, että on tämä sama kokemus kurssin kanssa. When they first read it, they go, this is not a book from this world. Ensiksi he lukevat ja ajattelevat, että ei tämä voi olla kirja tästä maailmasta. When I first found the book, I opened the book and started reading it. Kun löysin kirjan ensimmäisen kerran, avasin sen ja aloin lukemaan sitä. And the love was so strong in me. Ja rakkaus oli niin vahva minussa. That I lost my breath. Että menetin hengitykseni. And so I had to try to. Joten yritin ottaa henkeä. Speak the words very slowly. Ja puhua sanat hyvin hitaasti. And take a deep breath each, after each word. Ja ottaa sanojen välissä syvän hengityksen. Who wrote this book? Kuka kirjoitti tämän kirjan? You got to put the breath in there too. It has some action. It was ending. You missed it. There's no time. It was so fast. I had to get a breath for air. Hänen piti ottaa syvä hengitys jokaisen sanan väliin. I was so overwhelmed, overcome. Olin niin ihmeessäni tästä. And then many years later, one of my students said to me. Monta vuotta myöhemmin yksi oppilaistani kertoi minulle, sanoi minulle. What if the Course in Miracles is not true? Mitä jos ihmeinen oppikurssi ei ole totta? What if it's like a hoax? Mitä jos se on huijausta? A big trick. Suuri temppu. It's all fake. Jos se on vain tekaistu. And I looked her in the eyes and I said, did you really have that thought? Katsoin häntä silmiin ja kysyin, oliko sinulla oikeasti tuollainen ajatus? He said, yes, I did. Hän sanoi, että kyllä oli. I said, I did. Sanoin, että ei minulla kyllä ollut. I've never had that thought. Ei minulla ollut ikinä tuota ajatusta. It was an instant recognition. Se oli suora tunnistus. So I never doubted En ikinä epäillyt kurssia. It was almost like getting a lifeline. Like se oli kuin olisi saanut köyden. Hengenpelastuskoulu. Yeah. And I was never going to let go of that lifeline. Enkä ikinä aikoisi irrottaa tuosta köydestä. Like a very direct pathway back to God. Kuin suora polku Jumalan luokse. Or an answer to a prayer. Tai really. Vastaus rukoukseen oikeasti. Prayer was help. Yeah. Rukous oli apua. Another question. Thank you for that answer. Puthard Kärsbank radio-ohjelman haastattelussa toi hyvin kiinnostavalla tavalla esille tätä terveyteen vaikuttamisesta mielenmuutoksessa. In a radio program. I didn't hear the name of the radio program. Puthard Kärsbank. Buddha at the Kärsbank. Buddha at the Kärsbank. That's what I thought I heard. So, sanoiko vielä mitä? So in this radio program, it was saying that somebody who was sick. You were sick, and you healed yourself with your mind in that program. Kiinnostaisi tietää, onko hän käynyt esimerkiksi sairaalassa tai tämmöisissä paikoissa, missä on paljon sairaita ihmisiä puhumassa ihmisille, että mielenvaikutuksia. I would like to, I'm really interested if you've ever been to hospitals or places where people are sick to talk about this subject. Yeah, we started to talk about sickness actually this morning. Haluamme itse asiassa puhumaan sairauksista tänä aamuna. We were sharing our experiences of sickness being a belief in the mind. Ja jaamme kokemuksiamme siitä, että sairaus on
usko mielessänne siitä, että olemme sairaita. And over the years, Jesus and the Holy Spirit have guided me into many different opportunities and situations. Ja läpi vuosien Jeesus ja Pyhä Henki on vienyt minua kohti monia mahdollisuuksia ja kokemuksia. One time early on when I was working with the course. Kerran hyvin aikaisin, kun opiskelin kurssin kanssa ja tein töitä kurssin kanssa. I would still react to the sight of blood. Reagoin aina siihen, kun näin verta. Whenever I would see blood coming out of this body, I would get kind of nauseous and queasy. Kun näin verta, minulle tuli pahoinvoiva olo. So I was guided to enter a study where they take blood from you many times. Joten minut ohjattiin menemään tämmöisen tutkimuksen, jossa otettiin paljon verta monta kertaa. Like in a hospital setting. Sairaalassa. And progressively as the days go on, they take more of your blood from the veins, more and more. Kun päivät eteni, he ottavat enemmän ja enemmän verta suonista. To face the fears and thoughts in my mind. Pelot ja ajatukset mielessäni. All part of the forgiveness lesson. Kaikki anteeksi antamisen oppituntia. So by the last day of the study, viimeisenä kokeiden viimeisenä päivänä, there were holes all on my arm from the needles. Käteni oli täynnä reikiä neuloista. And on the last day, a woman came in to take some more blood. Viimeisenä päivänä nainen tuli hakemaan vielä vähän lisää verta. And I could see she was very afraid. Ja nainen tähän oli hyvin pelokas. And she came up to my arm and she started stabbing, putting the needle in my arm to try to get the blood, to hit the vein. Hän tuli käteen olo ja alkoi yrittämään ottamaan verta kädestäni ja paineli tälleen kättäni. But she kept missing. Mutta hän aina meni ohitse. Nothing like having a needle just stabbed in you and then out. Ei ole mitään niin kuin neula käteen pois ja käteen pois ja ohi. Until she went, ah! Kuten hän sanoi. She had so much fear, she said, I can't do this, and she ran out. Hän pelkäsi niin paljon, että sanoi, että en pysty tähän ja juoksi pois. And she sent a doctor in. Ja lähetti lääkärin sisään. To draw the final blood. Ottamaan viimeisen kokeen. And then the next morning, seuraavana aamuna, I was laying in my bed, makasin sängyssä, and she was walking, pacing back and forth outside of my door. Ja hän käveli edestakaisin oveni ulkopuolella. She wanted to come in and apologize to me. Hän tahtoi tulla sisälle. But she was too afraid. Huoneeseen pyytää anteeksi, että hän pelkäsi ilmaa. To even come in. Edes tulla sisälle. And so I saw her. Joten näin hänet. I said, come, please, come in. Tule tänne. And when she came in, she was very afraid. Ja kun hän tuli sisälle, hän pelkäsi todella paljon. And I said, no, come to me, come closer. Hän sanoi, ei, tule lähemmäs. And I just hugged her. Ja halasin häntä. And held her. Ja pidin hänestä kiinni. And I whispered in her ear. Ja kuiskasin hänen korvaan. You are helping me so much with forgiveness. Autat minulle niin paljon anteeksiannossa. I knew that's why she was in my life. Tiesin, että hän oli minun elämässäni tämän vuoksi. Because I was practicing a Course in Miracles. Koska opiskelin ihmeiden oppikurssia. That nothing happens by accident. Että mikään ei tapahdu onnettomuudesta tai sattumalta. Everything is just reflecting my thoughts. Kaikki on vain heijastusta mielestäni. And I needed to forgive the fear. Ja minun piti antaa anteeksi pelolleni. All my thoughts about blood. Kaikki minun ajatukset verestä. Thoughts about the body. Kehosta. It was a very powerful lesson in forgiveness. Se oli tosi vahva oppitunti anteeksiannosta. And I just kept holding her, saying, "You didn't do anything wrong." Pidin vain hänestä kiinni ja sanoin, sinä et tehnyt mitään väärin. You're helping me. Autat minua. I needed this. Tarvitsin tätä. And that was very important because
I can see that the Holy Spirit can use anything. Ja se oli hyvin tärkeä, koska huomasin, että Pyhä Henki voi käyttää mitä tahansa. And relationships come into our life. Ihmissuhteet tulevat meidän elämään. And circumstances. Olosuhteet. Just so we can heal. Jotta voimme parantua. That's always the only purpose. Jotta voimme parantua. Tämä on ainoa tarkoitus. And then you start feeling really grateful. Ja sitten alkaa tuntea. That you have so many opportunities to heal. Hyvin paljon kiitollisuutta, että on niin paljon mahdollisuuksia parantua. Yeah. And sickness is a very deep topic. Sairaus on todella syvä aihe. So sometimes when you believe or you know that you're being called to do something like, for example, leave your job or change your life, the fear can come in of income, of the economical situation. Will I survive? How was it with you, and could you just jump into the path straight away and trust that everything will be covered? Yes. When I took the jump, I was told I was to travel immediately. Kun hyppäsin, minulle kerrottiin, kun otin tämän askeleen, niin minulle kerrottiin, että minun pitää heti matkustaa. And I was absolutely amazed at all the offers of help that came to me. Ja minä olin todella ihmeessäni siitä, miten paljon apua ihmiset tarjosivat minulle. I was raised in a Christian Protestant church and family. Olin kasvatettu kristillisessä protestantti church and family. Kirkollisessa perheessä. And I called the Protestant work ethic. Minä olin oppinut protestantisen työmoraalin. It was very strong. Se oli todella vahva. Nothing comes for free. Mikään ei tule ilmaiseksi. You have to earn everything. Kaiken pitää ansaita. And you must work for a living. Ja pitää tehdä töitä elääkseen. And so Jesus said, now you work for me. Joten Jeesus sanoi, nyt teet työtä minulle. And I will provide for you. Ja minä tuen sinua. I will take care of everything. Minä pidän huolen kaikesta. And at first I was like, I'll have to see this. Ja ensimmäiseksi ajattelin, että minun pitää nyt vähän katsoa tätä. Because I would talk to him, I would say, money does not grow on trees. Koska keskustelin hänelle, sanoin, että raha ei kasva puissa. And I would tell him how things work on earth. Ja kerroin hänelle, miten asiat kulkevat ja toimivat täällä maailmassa. And Jesus said, yeah, I know, I was there. Ja Jeesus sanoi, joo, mä olin siellä. But I had to be convinced. Mutta minun piti vakuuttaa. So that first trip I took for maybe 5.5 weeks. Joten ensimmäinen matka, joka oli 5.5 viikkoa. I received so much help. Sain niin paljon apua. All that unexpected. Kaikki ihan odottamattomasti. That it was very convincing. Ja se oli todella vakuuttavaa. And I told Jesus, you have to convince me. Sanoin Jeesukselle, että sinun pitää vakuuttaa minut. I will trust you and try this. Luotan ja kokeilen tätä. But I have to be shown. Mutta minulle pitää näyttää. And I was more than shown. Ja minulle tehtiin enemmän kuin näytettiin. Yeah. On that first trip. Ensimmäisellä matkalla. And so there are just the trips have never stopped. Ja matkat eivät koskaan loppuneet. For 23 years it's been a lot of trips. 23 vuoden aikana on ollut paljon matkoja. And each one is amazing. Kaikki ovat uskomattomia. I still marvel. Ihmettelen edelleen. Yeah, I think the whole point that Spirit guiding us to make changes and take all the steps. Ajattelen, että koko pointti siitä, että Pyhä Henki ohjaa meitä. Is to see that we are taken care of by God. Pyytää meitä ottamaan askelia on se, että näkisimme, että Jumala hoitaa meitä. And when I was guided to let go of my business, ja kun minut ohjattiin päästämään irti bisneksestä, I had a lot of savings that can sustain myself for a while. Minulla oli paljon säästöjä.
pystyisin pitämään itsestäni huolta pitkään. I couldn't see that I was living on divine providence. En pystynyt näkemään, että Jumala olisi tukenut minua ainoastaan. I was still thinking I was sustaining myself. Ajattelin, että vieläkin tuen itseäni tässä. And I was guided to let go of all my savings. Ja minut ohjattiin päästämään irti kaikista säästöistä. And from that point on. Ja siitä kohdasta lähtien. So much was given me immediately. Niin paljon annettiin minulle heti. That I could not foresee before that. Etten olisi voinut sitä, enkä nähnyt sitä aiemmin. I was given houses to stay that was much better than my own house and I never have to maintain it. Minulle annettiin taloja, jossa voisin asua, joka oli paremmin kuin entinen taloni, eikä minun tarvinnut edes korjata näitä. I was given so much food to eat. Minulle annettiin niin paljon ruokaa syötäväksi. And I think now how to look after this body is my least concern. Ja nyt minä ajattelin, että se miten pitäisi huolta kehosta, on viimeinen murheeni. Okay, well, we have a little time to speak by 9 o'clock to honor the building here and everyone. But I just wanted to thank you all for coming tonight. And it's been really a joy to spend time with you and be here with you tonight. Meillä on hieman aikaa lähteä täältä pois ja kunnioittaa talon sääntöä. Tahdon sanoa, että on todella hienoa olla täällä. On ollut kunnia olla täällä teidän kanssanne. Kiitos.